Moi, mä oon Sofia. Mun Espoo-tarina sai alkunsa Kilon neuvolasta, kun mun vanhemmat sai tietää, että tällainen uusi espoolainen olisi tulossa maailmaan. Mä kasvoin Lintuvaarassa, jossa mä pääsin kävellen kouluun ja lähimetsään. Ulkoilu ja luonnossa liikkuminen onkin ollut mulle aina tärkeää, ja sen saman mä haluan näyttää mun pojalle. Hänelle, josta mä sain tietää siinä samassa Kilon neuvolassa. Kestävät elämäntavat on mulle tärkeitä, ja äitini sitä ajattelee vielä enemmän, minkälaisen planeetan seuraavalle sukupolvelle jättää. Harrastukset on ollut mulle aina tärkeitä, ja lapsiperhearjessa sitä arvostaa erityisen paljon, että tekemistä löytyy myös läheltä. Mä haluaisin panostaa vielä enemmän yhteisöllisyyteen, ja mun mielestä olisi hienoa, jos meillä olisi asukkaiden kohtaamispaikka jokaisessa kaupungin osassa. Mun elinaikana Espoo on muuttunut tosi paljon, ja sen takia onkin erityisen tärkeää, että asukkaiden ääni kuuluu päätöksenteossa. Mun mielestä on hienoa, että meillä Espoossa, Suomen toiseksi suurimmassa kaupungissa, on paitsi eläviä kaupunkikeskuksia, myös laajat metsä- ja maaseutualueet. Siksi Espoo onkin ihan ainutlaatuinen paikka. Mä haluan olla mukana kehittämässä sitä tasapainoisesti asukkaita kuunnellen.